Kukkuluuru, mitä kuuluu? Mä oon Misu ja tässä videossa mä tulin kertomaan teille 10 asiaa, jotka mä olisin halunnut tietää 4 vuotta sitten, kun mä aloitin kirjoittaa biisejä. Tää video ei ole suinkaan suunnattu pelkästään aloittelijoille. Nämä on asioita, jotka huomioimalla ja pohtimalla, niin sä voit hyötyä tosi paljon riippumatta siitä, että oot sä kirjoittanut 800 vai 3 biisiä. Sitten tuossa videon loppupuolella on sitten esimerkki, miten mä kirjoitan biisejä. Kautta silleen, että miten biisi rakentuu pelkästään vaikka tunteesta kautta tilanteesta kokonaiseksi biisiksi. Multa on tosi usein tultu kysymään, että miten päästä eroon Writers-blogista. Ja vastaus on niinkin simppeli kuin, että kirjoittamalla. Kirjoittamalla siis eri tavalla, miten tää Writers-bloggi syntyi. Tähän voi vaikuttaa pelkästään sijainnin vaihtaminen, pelkästään kirjoitusvälineellä vaihtaminen. Jos sä kirjoitat muistiinpanoihin, niin sä voit kirjoittaa kynällä ja paperilla tai tietokoneella. Kuin pitkään sä kirjoitat? Normaalisti tappelet puoli tuntia ja sitten alkaa vituttaa ja sit sä et vaan pysty saamaan enää mitään sinne. Testaa seuraavaksi kirjoittaa 20 minuuttia. Ja älä ota sitä paskaa fiilistä, mikä siitä Writers-blogista tulee, että sä et saa nyt enää mitään kirjoitettua. Monella saattaa olla ongelmana kanssa se, että ne ei keksi mitään kirjoitettavaa. Ja mä uskon, että siihen on ongelmana se, että miten sä kirjoitat sitä tarinaa. Jos sulla on semmonen fiilis, että sulla loppuu aiheet kesken, sen ei pitäisi olla mahdollista. Vaan sit sä et kerro tarpeeksi siitä aiheesta. Syvällinen tarinankerronta estää sen, että sulla loppuu aiheet kesken ja samalla se pitää sun biisit yhtenäisenä. Vaikka positiivinen tai negatiivinen tai neutraali näkökulma tai sit eri henkilöiden näkökulmat tilanteesta, sä voit kirjoittaa biisi sun kaverin näkökulmasta. Jos sun kaveri kertoisi sulle tällaisen tarinan, niin mitä sä vastaisit hänelle? Sä voit alkaa miettiä sille, rikos se aihe niin kuin moneen osaan. Sä saat sieltä tavaraa irti. Ja sitten kun sä kräkkäät ton koodin, lupaan, että biisien kirjoittaminen helpottuu ihan älyttömästi. Tässä on omakohtainen kokemus Writers-blogista. Mulla oli siis ekat 1,5 vuotta, kun mä tein musiikkia. Mä sain yhden biisin siinä ajassa valmiiksi. Kaikki muut oli sellaisia 40 sekunnin biisejä, joita mä tein päivittäin. Mä voin kertoa, että mä en päässyt Writers-blogista eroon niin, että mä tein niitä 40 sekunnin biisejä vaan joka päivä lisää. Tähän auttoi pelkästään se, että mä muutin vaan mun kirjoitustyyliä. Mä rupesin kirjoittaa eri näkökulmista. Vittu, wow. Mä olin siis kirjoittanut tosi surullisista aiheista aika epätoivoisellakin tavalla. Ja sit mä vaan käänsin positiiviseksi asioita. Sitten tuli valmis biisi, seuraavan päivän tuli valmis biisi. No tähän siis kyllä vaikuttaa se kanssa, että mä olin siis sen 1,5 vuotta käyttänyt huumeita päivittäin. Mutta tossa on niin hyvä esimerkki siitä, että mä muutin jotain mun toiminnassa. Sitten se Writers-bloggi vaan hävisi jonnekin tonne. Ei ole näkynyt enää. Sitten seuraavana. Uudempi ei meinaa aina parempaa. Ja täällä mä meinaan siis sitä, että se lause, mikä sulle tulee ekana mieleen sitä biisiä kirjoittaessa. Se on yleensä lause, jonka kuuntelija ymmärtää parhaiten sillä tavalla, miten sä oot tarkoittanut sen. Koska siinä vaiheessa, kun sulla tulee yliajattelu siihen mukaan, rupeat muuttaa sitä, ei vittu, pitäisikö toi sana muuttaa tohon ja toi tohon, pitäisikö toi riimipari olla eri, niin kohta sitten on hävinnyt kokonaan se tunne, mikä siinä alkuperäisessä lauseessa oli. Tän ehkä ymmärtää paremmin, jos mä otan jos tän ottaa irti niin kuin musiikista, että ei liity mitenkään johonkin yksittäiseen lauseeseen, vaan mietitään, että sun sanavarasto vaikka on nyt sun pankkitili. Siellä on 500 € rahaa. Sun pitää saada auto, jolla sä rupeat käymään töissä. Niin sä ostat silloin 500 € auton. Ja se ajaa sen asian niin kuin ihan täydellisesti, mihin se on tarkoitettu. Kyllähän joku 10 000 bemari siihen sopisi paremmin. Siinä olisi paljon parempi tekniikka ja jotain tämmöistä. Mutta se ei ole sulle tässä tilanteessa se oikea tapa ja se ei aja sitä oikeaa asiaa ja ne tekniset hommat, niin ei vaikuta siihen, että sä pääset pisteestä A paikkaan B. Paitsi jos sulla olisi se kallis bemari, niin sit sun ei varmaan tarvis mennä paskaduuniin vaikka. En tiedä, ymmärsikö tänä avulla vähän paremmin, mitä mä meinaan, mutta uudempi ei ole aina parempi ajamaan sitä asiaa, mihin se vanha on tarkoitettu. Nyt toisaalta olla. Mä olisin voinut tämän koko pätkä varmaan selittää tuolla yhdellä lauseella. Mennään tuosta vertauskuvasta aasisillalla seuraavaan kohtaan, eli 3, joka on, että vertauskuvat on tehokkaita, mutta ne on tehokkaita joko kuvaamaan sun vaikka biisissä tosi hyvin sen sun tunteen ja auttaa kuuntelijaa ymmärtämään sua. Tai sitten vertauskuvat on tehokas keino tehdä yhdestä biisistä 8 eri biisiä, jossa on loputon määrä aiheita, jonka perässä kuuntelija ei pysy, eikä varsinkaan saa sit tunteesta kiinni, vaikka sä oot sitä tunnetta koittanut tuoda esille vertauskuvien avulla. Mutta sen tarinan pitää olla silti selkeä, vertauskuvia ei saa olla liikaa. Mä koitan antaa näistä kaikista aiheista jonkun esimerkin, millä ymmärtää paremmin, mutta
Musta tuntuu, että tämä video on loistava esimerkki siitä, näistä vertauskuvista nyt, että nämä voi auttaa tai sitten tehdä jo ihan kauhean sekasorron tästä koko videosta. Ja 4. on tulkinnanvaran jättämisen merkitys, ja tää on juttu, mistä mä tykkään nykyään ihan älyttömästi ja minkä mä oon hiffannut vasta niin kuin lähiaikoina kunnolla. Jos mietitään vaikka, että sä alat kirjoittaa biisiä aiheesta, jonka 9% sun kuuntelijoista on kokenut ja pystyy samaistumaan YMS, niin se, että sä kerrot sen tarinan eri tavalla, sä saat sen muutettu silleen, että 90% pystyy samaistumaan siihen. Tämä toimii silleen, että sä et luo sitä tarinaa sen spesifin tapahtuman ympärille, vaan sä luot sen yleisen tunteen ympärille, jonka varmaan todennäköisesti jokainen ihminen on kokenut elämänsä aikana. Tää helpottaa ihan älyttömästi ja tää avaa niin paljon ovia ja helpottaa kirjoittamisprosessia, kun sun ei tarvitse miettiä, että ei, miten mä saan kirjoitettu tästä tietystä aiheesta lisää, kun mä oon miettinyt jo kaiken, mitä siinä tapahtui. Ja tossa on myös se tärkeä, että silloin kuuntelija pääsee täyttämään niin kun omilla kokemuksilla, tunteilla, henkilöillä sen sun tarinan, niin kuuntelijasta tuntuu siltä, että hän on osa sitä tarinaa. Ja silloin hänellä tulee tunneyhteys sen biisin kanssa. Ja se on varmaan monelle tarinan kertovaa musiikkia tekevälle niin kuin tärkeää, että kuuntelija pystyy niin kuin oikeasti elämään sitä tarinaa ja saamaan sitten jotain irti. Voidaan ottaa tässä esimerkkinä vaikka, että mä lähden kirjoittamaan nyt biisiä siitä, että mun kaveri Jaakko oli eilen baarissa. Se joi ihan kauheat kaatokännit. Sitten kun se tuli kotiin, niin se ajoi mun kissaa yli, joka oli kävelemässä suojatie yli. Mä en tiedä, pystyis kauhean moni samaistumaan. Mä toivon, että ei. Mutta jos me aletaan pilkkomaan siinä vaikka Jaakko on vienyt multa jotain tärkeää. Ja otetaan vielä Jaakko helvetti, laitetaan siihen sana sinä. Sinä olet vienyt multa jotain tärkeää. Sitten jatketaan vielä sitä silleen, että kun tämä kissa käveli suojatien yli, nyt tällä tarinan päähenkilöllä on turvaton suojaton olo. Sitten mietitään vaikka, että se suojatie on mustavalkoinen, niin kaikista tuli mustavalkosta. Sitten voidaan kääntää se taas silleen, että jos Jaakko on sanonut, että hän ei ajaa, kun hän on humalassa, niin sitten mä oon menettänyt luottamuksen Jaakkoon, niin sit meillä on lopputulos se, että sä veit multa jotain tosi arvokasta, se vei multa myös luottamuksen ihmisiin, ja toi on paljon samaistuttavampi. Varmasti tämmönen, jos sä kirjoittaisit, että sä ajat mun kissa yli ja nyt mä vituttaa, niin toi osuu ihmiselle, jonka kissa yli on ajettu. Mutta jos sä haluat sillä vähän laajempaa yleisöä, niin sit sun pitää alkaa jättää tulkinnanvaraa, mutta silti sun pitää vähän rajata sitä kohderyhmää. Tää on helpompi tämän vertauskuvan kautta. Mä lähden nytten myymään tätä mikkiä pois. Niin lähdekö mä myymään sitä mieluummin ihan jokaiselle vastaantulijalle? Käytätkö mä mun aikaa siihen, että mä myyn naapurin Pirjo mummille tätä Roden mikkiä? En varmaan käytä. Mä koitan myydä sitä mieluummin ihmiselle, jota niin kun kiinnostaa vaikka musiikin teko ja sillä on vaikka joku USB-mikki. Niin, mä koitan mieluummin sille myydä sitä, että mä rajan taas kohderyhmää. Sama pätee musiikki ja moni juttu musiikissa pätee muutenkin liiketoimintaa. Ei vittu, mä en tiedä, onko tää video ihan paska nyt. Mä oon ihan säätänyt niin vitusti tässä. Mä en enää seuraa käsikirjoitusta, mulla on mennyt motivaatio. Ja 5. juttu, mitä on hyvä pohtia, on, että kehitätkö sun ongelmanratkaisutaitoa vai kehitätkö sun taitoa luoda ongelmia lisää? Toi on mulle tosi osuva, koska mulla on siis aina ollut isoimpana ongelmana itsekriittisyys. Ja sitten kun itsekriittisyyteen yhdistää sen kiinnostuksen ja riimien teknisyyttä kohtaan, sitten siihen vielä ottaa tämmöisen sivuston kuin riimihaku. Sitten tulee iso ongelma. Sitten tulee ihan valtava ongelma, kun mä koitan ratkaista ongelmaa, että ei mä tarvii lisää riimejä kautta parempia tuplariimejä. Tää alkoi siis silloin, kun mulla oli tää writers-blokki päällä. Siitä asti mä oon koittanut tapella sitä pois ja tänään tilanne on paljon paremmin hallinnassa onneksi. Mä käytän tosi harvoin riimihakua enää. Se ei ole ongelma, jos sä yhden lainin tai yhden biisin niin teet jonkun tommosen riimihaun avulla. Mutta se on ongelma, että itse sä pystyt lopettaa sen käytön. Koska sitten kun sulla tulee seuraavassa biisissä, tajuut, että ei vittu, mulla on jo viimeisessä biisissä koko ajan tuplariimiä. Ja nyt mä haluan tähän biisiin tuplariimiä koko ajan. Miten sä sen teet ilman riimihakua, jos sä viimeksi katsoit netistä kaikki riimit? Sä et tee niitä itse, vaan sä käytät uudestaan sitä. Ja tää on nykyään tosi vielä tärkeämpi aihe, koska tekoäly. Ja sen niin helppo käyttöisyys kautta saatavuus. Mitä enemmän sä käytät tommosia ulkopuolisia asioita sun ongelmien kanssa, jotka sä oot itse luonut, niin sitä enemmän sulta hävii biisistä
luovuutta, se rajoittaa sua ihan älyttömästi ja sit siitä biisistä alkaa häviämään myös tärkein osa, joka olet sinä. Mä en näe vaan kauhean monta syytä, mihin sä tarvisit tekoälyä kautta mitään tommoista ulkoista asiaa, varsinkin jos sä kirjoitat biisejä silleen omista tunteistas. Niin, kannattaa sitä pohtia, että luoksa ongelmia vai ratkaiseeko niitä. Älä tapaa sun motivaatiota, luovuutta niin kuin pakonomaisesti etsimällä. Kun siinä on just se, että joka minuutti, minkä sä tappelet sitä luovuutta etsiessä, se on sun luovuudesta pois. Se voi olla luovin keino ottaa joku niin käytetty laini, että sä et ikinä käyttää sitä. Se voi olla tosi luova ratkaisu sulle. Joten älä jahtaa loputtomasti, varsinkaan sille, että käyttäisit niin kuin 95% sun biisin kirjoittamisesta siihen, mitä 95% ei huomaa biisiä kuunnellessa. Tää menee vähän tuohon seuraavaan, että ajatus, mutta mitä muut sit ajattelee tästä, jos mä kirjoitan tän näin, jos mä teen noin. Mä oisin halunnut itse tajuta tän aikaisemmin, että joka biisi, minkä mä kirjoitan, mun ei ole pakko julkaista niitä, kun musiikki on mulle paljon muutakin kuin vaan musiikin tekoa. Se on mulle terapiaa, mä käsittelen asioita musiikin avulla. No tää on kuitenkin video, minkä mä olisin halunnut itse kuulla, niin mä haluaisin sanoa itselleni nytten, että jos sä et puhu asiasta, se pysyy tuolla sun takaraivossa todennäköisesti siihen asti, kunnes sä käsittelet se joskus. Ja se on aika paljon vaikeampi käsitellä myöhemmin, koska sinne kasantuu tavaraa päälle. Sä voit kirjoittaa vaan itsestä, jos tuntuu siltä. Mitä vähemmän sä pääset tuomaan jotain ajatusta sun päästä ulos, sitä enemmän sä oot yksin sen ajatuksen kanssa. Sitä vähemmän sä uskallat edes ajatella, että mä voisin puhua tästä jollekin. Mutta siinä vaiheessa, kun sä alat kirjoittaa ihan mistä vaan vaikeasta aiheesta, sillä ajatuksella, että okei, kenenkään ei tarvi ikinä nähdä tätä. Sä voit vittu polttaa sen lapun, mihin sä oot kirjoittanut sen myöhemmin. Se voi olla aika terapeuttinen kokemus. Sitten kun sä saat sen ajatuksen sun päästä ulos ja sit se on vaikka biisin muodossa, jota sä kuuntelet, niin sulle normalisoituu sen ajatuksen olemassaolo, joka voi pikkuhiljaa johtaa siihen, että sä uskallat puhua kans asioista, joista et ole ennen uskaltanut. Ja sit siinä on kanssa se, että jos sulla on joku ongelmallinen aihe, josta sä et ole ikinä kirjoittanut, kautta puhunut, kautta miettinyt edes kunnolla, vaan painu sitä asiaa, niin sun on vaikea löytää yhteyksiä muihin asioihin tämän tietyn ongelman väliltä. Ja sen mä oon huomannut esimerkiksi mun musiikissa, että kun mä oon kirjoittanut vaikka aiheesta A, ja sitten kun mä oon saanut ratkaistua ongelman A, ja mä oon huomannut, että mä kirjoitan aiheen B samalla tavalla, että mulla oli samanlaiset ajatusmallit siitä aiheesta, ja mä toimin samalla tavalla. Sitten mä oon käsittänyt, että ei vittu, jos mä ratkaisin A näin, miksi mä en voisi ratkaista B:tä näin, koska tää on täysin sama tilanne. Sillä sä löydät yhteyksiä monen asian väliltä, jos sä vaan kirjoitat kaikesta, plus sitten se on vaan sulle hyväksi, mitä avoimempi sä oot itsellesi. 7. Sun on tosi tärkeä pohtia sitä ja selvittää, että mitä sä haluat saavuttaa per biisi, tai sitten per albumi, tai sitten kokonaan mitä sä haluat sun kirjoitustyylillä. Ja miettiä, että viekö tää sua siihen suuntaan. Aloin tekemään musiikkia sen takia, että mä halusin käsitellä ja purkaa mun omia tunteita ja auttaa muita tunteiden käsittelyssä. Ja mä kirjoitin vaikeista aiheista. Ihan varmasti niistä biiseistä voi saada vertaistukea, mutta mä siis velloin aiheissa, pahassa olossa. Ja sitten kun mä kuuntelin niitä biisejä mun kuulokkeista päivät pitkät, niin mä velloin vaan siinä paskassa fiiliksessä. Toi ei mun mielestä ainakaan vie sua pitkässä juoksussa eteenpäin, jos kuuntelet koko ajan tarinaa, missä ei ole minkäänlaista valoa tunnelin päässä. Se kannattaa miettiä, että mitä sä haluat saavuttaa musiikilla. Ootko sä menossa sinne suuntaan? Seuraava on, että tutki mikä sulle toimii parhaiten. Eli älä kuuntele loputtomasti jotain videoita ja mieti, että okei, toi tekee näin, mun on pakko tehdä näin. Mun lempiartisti kirjoittaa näin, mun on pakko tehdä näin. Jos sä vertaat itses vaikka johonkin gettomasaan, niin se ei nyt oikein ole kannattavaa, varsinkin jos sä oot tehnyt puoli vuotta musiikkia. Ymmärrätte varmaan pointin. Kaikkien tyylit ei sovi toisille, mutta sä voit saada sieltä otettua itsellesi jotain. Mä oon ollut niin kuin itse tosi semmonen vastahakoinen siihen suuntaan, että mä ottaisin keneltäkään muulta mun musiikkiin mitään, koska mä ajattelin, että tää on nytten mua, mutta siinä on just se, että sä et tiedä mikä on osa sua, jos sä et reflektoi sun omaa toimintaa muihin, ei kun muiden toimintaa suhun. En tiedä miten päin toi pitäisi sanoa. Sitten päästään viimeiseen, joka on mun mielestä oikeasti tärkein, että älä vaadi iteltäsi tänään sitä, minkä sä pystyt tekemään vasta huomenna. Tämä meinaa sitä, että älä vertaa sun sanotuksia johonkin lista-artistiin, jos se lista-artisti on tehnyt sua 1000 kertaa enemmän biisejä, niiden biisejä kirjoittaa
10 ihmistä, kun sä kirjoitat sun pimeässä huoneessa niitä sun biisejä. Se on fine, että sä et tänään ole yhtä hyvä kuin joku. Sun ei kuulu olla, sun ei tarvii olla. Se on se, mitä mä olisin halunnut sanoa itselleni, aina haluan sanoa vieläkin, mutta mä en itse usko siihen. Mutta mä haluan sanoa sen teille, se on fine olla paska. Se on fine tehdä virheitä. Mä en tiedä, oliko tossa 10 asiaa. Jos ei ollut, niin tää oli clickbait-otsikko. Sitten päästään seuraavaksi siihen, että miten mä lähden rakentamaan biisejä. Tähän tulee nyt semmonen valkokangas. Mä vedän sen tosta. Me tarvitaan biisille aihe, joka on mun kohdalla aina tilanne tai tunne. Ja jos aihe on tapahtuma, niin mä otan siitä ekana tunteen. Jos aihe on tunne, mä otan sitten ekana tapahtuman, että missä mulla on ollut sellainen tunne. Ja mä annan näistä siis esimerkit. Ei hätää. Sitten, kun mä oon saanut sen tunteen napattua, mä pureudun syvemmin siihen, että miksi se tuntuu tältä ja mitä se tunne kertoo, mistä se tunne tuli. Että siinä on paljon syvempi merkitys kuin, että no vittu, mun on pakko ottaa esimerkki. Tapahtuma vaikka parisuhteen loppuminen, tunne on kaipuu kautta ikävä. Ja sitten mun pitää selvittää, mistä se tunne on kotoisin kautta, mikä siihen johtaa. Niin siellä on vaikka nyt takana jotain semmoista, että hän täytti osan mussa ja nyt mulla on tosi tyhjä olo. Siksi mä kaipaan häntä. Silleen, että mä rupean perustelemaan sitä tunnetta. Ja nämä kaikki, kun sä kirjat ylös, niin tää auttaa pikkuhiljaa sua tosi paljon. Sitten sulla on tässä nyt tunne kaipuu ja tää, mistä kaipuu johtuu. Niin mistä tilanteesta tää kautta nämä tunteet muistuttaa muusta kuin tästä itse erosta vaikka. Ja sitten keksi seuraavaksi 5 sanaa vaikka, mitkä yhdistää näitä tapahtumia ja tunteita, minkä välillä sä löydät jonkunlaisen yhteyden. Ja 6. Keksi rimmaavia lauseita näistä sanoista, tunteista kautta tilanteista, jotka ei kerro suoraan sun tilanteesta. Että tässä jätetään sitä tulkinnanvaraa. Joo, tää katkesi taas. Mä en tiedä enää, mitä mun pitäisi tässä selittää. Mä en muista, mitä mä oon selittänyt. Jos tää mun pieni, nopea selitys siitä, miten mä kirjoitan biisin, ja jotenkin epäselväksi, niin kautta jos mä en tule jatkamaan sitä ja video lähtee tällaisena ulos, niin mä tuun tekemään biisin, kun mä tuun tekemään videon, missä mä teen biisin niin kuin alusta loppuun, biitistä, sanoista, miksauksesta, jne. Niin mä teen siitä vaikka videon, niin pääsette paremmin jyvälle tästä aiheesta. Ja kannattaa muutenkin tilata tämä kanava. Tänne tulee todennäköisesti seuraavaksi, että 10 asiaa, mitä olisin halunnut tietää vaikka biittien teosta tai biisien teosta tai laulamisesta tai miksaamisesta tai tämmöisiä juttuja. Videoehdotuksia saa jättää kommentteihin, sinne saa jättää palautetta, sitä aloitetaan mielellään vastaan ja ei mulla muuta. Katsellaan syksymällä.